Ajan nopeuttamiseksi piirsin juuri äsken, niin kuin tilaisuus alkoi, tuon PowerPoint-slaidin, joka on tässä. Se on selvää tekstiä hyötystä. Eli täältä kansainvälisestä kuviosta kun lähdetään, niin eletään tämän Pariisin sopimuksen toimeenpanon aikaa, vaikka jotkut maat vähän epäröivät. Ja se keskustelu, mitä EU:ssa käydään energia- ja ilmastopolitiikan ympärillä, liittyy siihen, että miten Euroopan unioni tämän oman -40% päästövähennystavoitteensa aikoo toteuttaa, minkä se Pariisissa antoi vuoteen 2030 mennessä. Ja siitä paketista, miten EU oman sitoumuksensa täyttää, päästökauppa-osio ETS alkaa olla valmiina. En keksi, miten Suomen kannalta tuo päästökauppaa uudistava lainsäädäntö olisi voinut mennä paremmin. Siinä on riittävän tiukka päästöjen väheneminen, 43%. Sieltä on jäänyt näköjään tuo prosenttimerkki pois, täydennetään, että ei kenellekään pahaa mieli. Ja sitten kuitenkin energiaintensiivinen kovassa kansainvälisessä kilpailussa oleva teollisuus saa ilmaisia päästöoikeuksia näiden parhaiden benchmark-laitosten perusteella. Hyvä. No, nyt on työn alla sitten tämä päästöjen vähentäminen päästökaupan ulkopuolella ja sitten tämä kuuluisa LULUCF eli maankäytön päästö. Tuo taakanjako, päästökaupan ulkopuoliset päästövähennykset, siinähän EU kaiken kaikkiaan tavoittelee 30% päästövähennyksiä ja siinä sitten maan rikkaudesta ja vauraudesta riippuen linjaus, että 0-40 on sitten nämä maitten tavoitteet. Suomi kohtuullisen vauraana maana, meillä on 39% tavoite ja oikeastaan aika hyvin on linjassa sen kanssa, mitä odotimme. Eli suunnilleen ne ajatukset, millä Suomessa on esimerkiksi tätä keskipitkän aikavälin ilmastosuunnitelmaa KAISUa mietitty, niin näyttää siltä, että ollaan etenemässä ihan tuon EU-päätöksenteon myötä. Mutta sitten tämä murheenkryyni on tämä LULUCF, koska siellä sitten huolimatta siitä, että vaikka kansallisen metsästrategian tavoite 80 miljoonan kuution hakkuumääristä toteutuisi, sen jälkeenkin Suomen metsien kasvu on 20-30 miljoonaa kuutiometriä enemmän vuodessa kuin mitä tämä puun käyttö. Tarkoittaa sitä, että meidän metsät on jatkuvasti hiilinielu joka ainoa vuosi, yksi Euroopan suurimmista. Mutta sitten nämä laskentasäännöt on tällä hetkellä semmoisessa jamassa, että koska se meidän nielu pienenee jostain historiallisesta vertailujaksosta, niin se ikään kuin kääntyykin päästöksi. Ja tässä meillä ei ole vielä tyydyttävää ratkaisua. Toivottavasti tuo trilogivaihe sitten, missä Euroopan parlamentin, ministerineuvoston ja komission kesken hiotaan lopullista muotoa noille säännöille, vie meitä vielä parempaan suuntaan. Mutta oikeastaan sitten tuo slaidi kaipaa pienen täydennyksen, missä tullaan erityisen lähelle tätä teidän bioenergia-alaa. Se on nimittäin se, että kun bio ynnä muu uusiutuva energia EU-tasolla tavoitellaan 27% osuutta vuoteen 2030, niin se on käytännössä alue, mikä vaikuttaa kaikkien näiden lohkojen tavoitteiden saavuttamiseen. Bioenergiaa tarvitaan, niin kuin puheenjohtaja äsken totesi, päästökaupan puolella tuolla kaukolämmön tuotannossa, sähkön tuotannossa. Bioenergiaa tarvitaan päästökaupan ulkopuolisten päästövähennysten toteuttamiseksi, kiinteistökohtaisen öljylämmityksen korvaamiseksi, pienissä alle 20 megan laitoksissa tapahtuvan päästöjen vähentämiseen, liikenteessä biolla on varmasti oma osuutensa ja näin päin pois. Ja totta kai sitten tuo bio ja muut uusiutuvat vaikuttaa tähän maankäyttöpuoleen myös. Eli se on oikeastaan tämmöinen läpileikkaava teema sitten. Lisätä tuohon kuvaan tällaisena, että kaikkia ilmastotavoitteita koskien bioenergialla on oma osuutensa. No nyt sitten hyppään siihen, että Suomessa toimeenpannaan tätä isoa kuvaa. Kertaan vielä energia- ja ilmastostrategian ja jo hallitusohjelman
kirjoitushetkellä asetetut tavoitteet. Uusiutuva yli 50%. Hiilen energiakäytöstä luopuminen 2030-luvulla. Tuontiöljyn kotimaisen käytön puolittaminen samaan vuoteen mennessä. Liikenteen uusiutuvan osuuden nosto 30% kaikista liikennepolttoaineista. Ne on kovia tavoitteita. Kun maailmalla kiertelee, niin harvalla maalla on esittää tämmöisiä näin kunnianhimoisia tavoitteita. Ja nyt niitä ollaan toimeenpanemassa sitten yksityiskohtaisen lainsäädännön valmistelun myötä. No sitten samalla tuo KAISU, ilmastosuunnitelma, jolla toimeenpannaan muitakin päästövähennyksiä, se ei liity pelkästään energiantuotantoon. Siinä esitellään ne uudet keinot, erityisesti liikenteeseen tulee paljon tavoitteita, jotta nuo päästövähennystavoitteet saavutetaan, mutta myös maataloutta, jätehuoltoa, työkoneita ja niin päin pois koskien. Meillä on lisätoimien tarvetta, jotta päästään tähän 39% tavoitteeseen. Ja tuo KAISU on rakennettu tämän tavoitteen toimeenpanemiseksi. Plus tietysti se, että ilmastolaki, mikä meillä on sitten pidemmällä siivillä ohjaamassa, niin edetään siihen suuntaan. No, koska tässä nyt on ollut erilaista keskustelua siitä, että onko nämä Suomen kaavailemat ilmastopoliittiset toimet yhtä tyhjän kanssa, että jos meillä nielut pienenee, vaikka muita päästöjä alennetaan, niin eihän Suomi tee mitään. Tämmöistä kuvaa jotkut haluaa luoda. Hyvä, että en loukkaannut tämmöisistä puheista, mutta en nyt kuitenkaan mieleäni pahoita, vaan kerron, että sen sijaan, että loukkaantuisin ja pahoittaisin mieleni, niin tehtiin sitten kerralla selväksi, että Suomi aikoo näissä pitkän aikavälin tavoitteissa olla maailman johtavaa luokkaa. Se hiilineutraalius vuonna 2045, eli päästöjä alas niin paljon, että meidän metsät ja muut nielut ikään kuin sitoo saman määrän päästöjä, eli hiilineutraalius. Vuosi 2045 pannaan se Suomi mahtuu vielä. Ruotsilla on samanlainen tavoite. Muista maista en ole juuri kuullut. Eli Suomella ja Ruotsilla on mahdollisuus, osittain sen takia, että meillä on runsaat bioenergiavarat ja runsaat metsävarat, mahdollisuus olla tämmöisenä edelläkävijänä tässä nielujen ja päästöjen tasapainottamisessa, mihin tuo Pariisin sopimus tavoittelee sitä niin kuin vuosisadan loppupuoliskolla maailmanlaajuisesti. Meillä on mahdollisuus edetä siihen ja näyttää mallia. Ja se edellyttää sitä, että myös biomassaa käytetään uusiutuvan energian tuotantoon.